Onko kesän kuumat ilmat vähän vähentänyt sitä liikkumista ja nyt olisi kropassa semmoinen olo, että voisi pikkuhiljaa palata semmoiseen aktiivisempaan ja liikunnallisempaan arkeen? Jos tämä on tilanne, niin tervetuloa tekemään minun kanssa lyhyt verryttely, jonka aikana kerron myös muutamia vinkkejä siitä, että miten sitä kannattaa liikuntaa aloittaa tauon jälkeen yli 70-vuotiaana. Tässä liikuntahetkessä voit harjoitella halutessa seisten, joten asetappa se puhelin tai tabletti sopivaan kohtaan ja nouse seisomaan. Tai sitten, jos haluat, voit harjoitella myös istuen, siirtyä tukevaan selkänojalliseen tuoliin tai ihan vaan vaikka siihen sohvan tai nojatuolin etureunalle istumaan. Seisten harjoitellessa siinä on hyvä olla joku se tuoli tai muu tukeva huonekalu tarvittaessa lähistöllä, että saat siitä otettua tukea, jos tasapainon vuoksi sitä tarvitset. Mutta aloitellaan sitten vaan harjoitusta. Aloitetaan siitä sitten pienen marssin kanssa. Voit todellakin tehdä näitä vastaavia liikkeitä siinä istuen. Istuessa ryhdistä myös selkää samalla tavalla kuin tässä seistessä. Tarkista, että hartiat pysyy rentoina. Kädet voi heilua vielä siellä vähän matalemmalla tai olla siinä paikallaan. Nyt todellakin, kun tätä kuvailen, niin eletään tätä elokuun alkupuolta ja takana on vähän tuommoista hellejaksoa. Vähän riippuen, että missä päin asustelet, niin on saattanut olla useammankin viikon ajan tänä kesänä lämpimämpiä säitä. Hyvä, pysäytä liike, jalat sinne paikalleen, ojenna selkää suoraksi ja pyöräytät hartioita taaksepäin. Lämpimällä säällähän se olo saattaa usein olla semmoinen vähän nuutunut ja voimaton. Vaikka siitä juomisesta koittaa huolehtia hyvin, niin se voi jäädä vähän vähäisemmälle ja tehdä siitä olosta myös vähän semmoisen tokkuraisen. Hyvä, pysäytä kädet sinne paikalleen. Seuraavaksi tehdään soutuliikettä. Ojenna käsiä eteen ja veto taakse. Kuumalla säällä myös se ravitsemuksen puoli saattaa jäädä vähän heikommalle tasolle, koska ei tee mieli syödä samalla tavalla. Ja se saattaa myös siihen vireystilaan vaikuttaa sillä tavalla, että ei vaan yksinkertaisesti ole sitä energiaa myös sitä ravinnon kautta saatuna, niin ei välttämättä jaksa tehdä niin paljon niitä tavallisiakaan arjen askareita. Myös se, että kuinka lämmin siellä kotona on, niin saattaa vaikuttaa siihen yöuneen. Jos yölläkin on kovin kuuma, niin ei se unen laatu ole niin hyvää silloin. Hyvä, päästä kädet sinne sivuille ja rutistat hartioita ylös, ylös ja alas. Ylös ja alas. Ja toisaalta myös se, jos silloin päivällä tulee liikuttua vähemmän, niin ei silloin illalla ole sillä tavalla tavalliseen tapaan väsynyt. Myös se saattaa vaikuttaa siihen unen laatuun, että ei ehkä nukahda niin hyvin, tai se uni ei ole niin syvää siellä öisin ja ei ole niin semmoista palauttavaa ja hyvää. Seuraavaksi tuodaan jalkoja vähän leveämpään haara-asentoon. Voit päästää hieman polvia sieltä koukkuun ja tehdään painon siirtoja puolelta toiselle. Tämä kaikki voi vähän tuoda semmoisen tekemättömyyden oravan pyörän, että kun ei yksinkertaisesti ole energiaa tehdä tai ei ole fiksuakaan harjoitella, ei yksinkertaisesti vaan jaksa tehdä mitään, niin siitä tulee vähän semmoinen voimaton ja tokkurainen olo ja vähän ehkä se voi siihen mielialaakin vaikuttaa. Nämä muutokset nestetasapainossa, ravitsemuksessa ja unenlaadussa saattaa tuoda myös sinne vähän muistille ja ajatukselle semmoista pientä kalkkeutumista. Eli tuntuu ehkä siltä, ettei se ajatus laukkaa samalla tavalla kuin tavallisesti. Hyvä, pysäytä liike hetkeksi aikaa, pyöräytä uudelleen hartioita taaksepäin. Mutta miten sitten jatkaa ja aloitella sitä liikuntaa tästä eteenpäin? Tietenkin tärkeää vielä huomioida se, että minkälaiset ne säätilat on ja onko siellä kotona esimerkiksi vielä kovin kuuma. Hyvä, pysäytä liike ja kurota sitten. Tehdään painonsiirto ja kurotat kädellä sinne sivulle päin. Mutta vaikkakin ne säät olisi viilentyneet, niin erityisen tärkeää on edelleen kiinnittää huomiota siihen riittävään juomiseen, riittävään monipuoliseen syömiseen, että tulee saatua riittävästi energiaa sieltä ruokalautaselta. Silloin jaksaa tehdä vähän enemmän siinä päivän mittaan ja myös se palautuminen on parempaa siitä liikunnasta. Pysäytä taas liike ja siirrä jalat käyntiasentoon. Toinen jalka vähän siellä edempänä, toinen taaempana. Nyt jalat on vähän leveämmässä haara-asennossa, kumpikin omalla urallaan. Sieltä lähdetään tekemään kurotusta ja pientä kiertoliikettä sinne etuviistoon.
Hyvä. Rauhallinen liike. Kuulostele tasapainon puolesta, miltä se liike tuntuu. Liikunnan aloittamisessa on tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että se tulee tehtyä riittävän rauhallisesti. Aloita sieltä ihan lyhyistä liikuntasuorituksista, 5 tai 10 minuutin kävelylenkeistä tai jumppahetkistä. Pikkuhiljaa sitten lisäten niitä ajan kanssa. Hyvä, pysäytä liike, tuo kädet sinne sivulle ja jalat takaisin vierekkäin. Seuraavana liikkeenä otat askelta eteen ja taakse. Toinen jalka pysyy paikalla ja toinen jalka astuu siitä eteenpäin ja taaksepäin. Tässä kohtaa on hyvä arvioida vähän sitä omaa tilannetta, että minkälaista se liikkuminen on tässä viime kuukausina ollut. Oliko se jo ennen kesää vähäisempää vai hyvinkin aktiivista ja nyt on joku pieni muutos tullut? Tai sitten onko se pysynyt semmoisena suht samanlaisena? Ja sitten pysäytä jalka paikalleen ja sama juttu toisella jalalla. Askel eteen ja taakse. Eteen ja taakse. Jos tuntuu, että tarvii ottaa vähän tukea, voit ottaa. Jos esimerkiksi kävelylenkeistä on ollut taukoa, niin on hyvä aloittaa semmoisista huomattavasti lyhyemmistä lenkeistä. Jos aiemmin menit vaikka 3 vartin lenkin, niin ihan hyvin voi aloittaa siitä 10 minuutin kevyestä kävelylenkistä ja sitten päivien myötä pikkuhiljaa tehdä niitä pidempiä lenkkejä. Hyvä. Pysäytä jalat sinne paikalleen seuraavaksi. Nyt voit ottaa tukea siitä tuolista ja noustaan varpaille ja kantapäille. Kantapäille meno ei ole kauhean suuri. Hieman niitä varpaita nostat sieltä lattiasta ylös. Jos taas on ollut taukoa sieltä kuntosaliharjoittelusta esimerkiksi tai muusta lihaskuntoharjoittelusta, niin on hyvä aloittaa sillä tavalla, että keventää niitä painoja, tekee liikkeitä vähän pienemmällä vastuksella ja esimerkiksi sen 3 sarjan sijaan tekee vain 2 sarjaa. Eli kevennetään niitä harjoituksia, mitä aiemmin olet tottunut tekemään. Varsinkin siinä tilanteessa siis, että niistä on tässä pari kuukautta vaikka ollut taukoa. Yksi asia, mikä on tärkeää tässä liikunnan aloittamisessa, erityisesti yli 70-vuotiaana verrattuna sitten vähän nuorempiin keski-ikäisiin esimerkiksi, on se, että siihen riittävään palautumiseen on tärkeää kiinnittää huomiota. Hyvä, pysäytä liike, jalat sinne paikalleen, tuo jalat vierekkäin ja sieltä sivuttaisaskelta seuraavaksi. Voit edelleen pitää siitä vähän tukea, jos tarvitsee, tai sitten pidät kädet siellä sivuilla. Voit halutessasi nostaa käsiä siinä samalla ylös ja alas, kun otat sen askeleen. Todellakin tuohon palautumiseen on tärkeää kiinnittää huomiota, koska siinä vuosien karttuessa se palautumisprosessi siellä kropassa hidastuu. On hyvä pitää ihan kunnon lepopäiviä, taukopäiviä siitä liikunnasta. Ja sitten kun on ollut vaikka semmoinen raskaampi, on se sitten vaikka se ensimmäinen kuntosalikäyntipäivä, niin sitten seuraavana päivänä pitää semmoinen kokonaan taukopäivä tai harrastaa jotain ihan kevyttä liikuntaa, käydä lyhyellä kävelylenkillä. Se on tärkeää siinä tauon jälkeen aloittamisessa se, että ei tule liikaa tehtyä ja sitten aina kun tekee sen seuraavan vähän semmoisen raskaamman harjoituksen, niin kuulostella sitä kroppaa, että ne lihakset ja nivelet on palautunut siitä edellisestä harjoituskerrasta. Joskus se voi olla, että esimerkiksi lihaskuntoharjoituksen jälkeen saattaa mennä 2 tai 3 päivää siihen, että se kroppa on palautunut kunnolla ja on hyvä sitten tehdä toinen vastaavanlainen harjoitus sitten siinä. Hyvä, ja pysäytä taas sinne paikalleen. Ja sitten lopetellaan tämä verryttelyhetki pieneen marssiin. Todellakin, jos sinulla on vaikka tilanne se, että ne ohjatut liikuntaryhmät jatkuvat siellä syyskuun alussa, niin suosittelen tässä kohtaa ottamaan tämä elokuun puolen semmoisena lempeänä ja rauhallisena starttina siihen liikuntaan. Teet vaikka alkuun niitä lyhyitä kävelylenkkiä, liikut luonnossa, muista lisätä hieman myös sitä lihasvoimaharjoittelua sinne arkeen, jos siitä on ollut taukoa. Ja sitten myös hieman ehkä vähän sitä kehohuoltoa ja venyttelyä myös vaikka sen marjastuksen kaveriksi. Tällä tavalla sinun kroppa on päässyt jo vähän liikunnan makuun ennen kuin ne ohjatut ryhmät alkavat, koska nehän saattaa tavallisesti olla sitten kestoltaan vähän pidempiä ja toiset vaikka vähän raskaampiakin. Niin ei sitten tule semmoista totaalishokki alkua silloin syyskuussa. Pysäytä sitten jalat siihen paikalle ja päästä kädet rennoksi, hengitä syvään sisään ja puhalla ulos. Ja toinen kerta sisään.
Ja puhallus ulos. Noin. Ja sitten jos haluat ottaa sinne viikoittaiseen kotiharjoitteluun semmoisen säännöllisen liikuntatuokion, niin Nepin nettijumppien live-jumpat jatkuvat taas elokuussa. Me harjoitellaan aina tiistaisin kello 9 ja ohjelmassa on vaihtelevasti liikkuvuus, tasapaino, lihaskunto ja sykeharjoittelua. Olen suunnitellut nämä harjoitukset sopimaan yli 70-vuotiaille, toki ikärajaa ei ole, että nuoremmatkin saa tulla mukaan. Vaihdellen on sitten seisten ja istuen tehtäviä liikkeitä. Nämä live-jumpat ovat ilmaisia, löydät ne Nepin nettijumppien YouTube-kanavalta kohdasta live. Sieltä löydät ajankohtaiset, tulevat, toteutuvat jumpat, kuin myös sitten nämä kaikkien jumppien tallenteet, jos et vaikka pääse tuohon live-lähetykseen paikan päälle. Mutta kiitokset tästä liikuntahetkestä ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!